sitten Amanda ja Leevi on tällä hetkellä peränpitäjinä, mutta sieltä varmaan nousee vielä. Ja tällä hetkellä Kaija Rasilainen ja Erkki Livlander lähestyvät vauhdikkaimmin tuota mäenkumparetta. Kaija työntää todella hyvin sen ylös. Jorma auttaa Seijaa siellä mäellä ja tulevat sieltä alas siihen aivan parapuolikan mutkan reunaan. Ja sitten Amanda ja Leevi, eli Liisa ja Reijo siellä peränpitäjinä tällä hetkellä. Mutta kokeneena työntäjinä he tietävät, että lopussa voimat punnitaan. Ja näin Kaija ja Erkki tulevat sieltä heinäseipäiden joukosta lähestymään elämänlähteeseen. Myös Seija ja Jorma tulevat sieltä perästä ihan tyylikkäästi. Ja näin Erkillä ei aivan saappaat hörpänneet siinä, mutta Kaija nyt joutuu jo hieman siinä. Ja näin tulee sieltä nyt sitten Seija ja Jorma. Aivan rintaan, nyt alkaa loppusuora kamppailu, kumpapari sieltä tulee sitten loppusuoralla tiukemmin aivan rintaan, ja näin taitaa olla, että pari numero 21, Mia Väinämöinen ja Kotikkopojan Akka, aivan voi sanoa, että tossun mitalla sen, ja näin sieltä tulee Liisa ja Reijo sitten vielä lopuksi maali.